katsomassa just pikkukivi. Ruoka on silleen vaan. Ei halua. Tää pullo. Anna olla. No, okei. Kiitti. Vanhin taitaa olla 7-vuotias, mutta se on niinku Iittilästä. Se on aina tietysti erilainen siellä. Mikä nimi? Aika mahtava. Ruokitte. Saako se niinku aina vaan vähän Toi tommonen auto. Terve. Ja just tämä samanlainen tuo vesiautomaatti. Että... Joo. Tai ei nyt automaatti, mutta tollanen teline. Työnä joudutte siivoa noit Juu, käreet, joo, ja sitten tuolla on tuo sisäkoppi tuolla kanssa sitten, että siellä on sitten on munimistilat. Ja... Joo. Monta se on. Joo, 1, 2, 3, 4. Tekeekö jokainen yhden munan? Joka päivä. No, yksi jää koko aika Niin. Ääni, niin. Jos haukka meinas tulla, niin ne käsittämää korppi. Koikukkia ja nokkosia vai? Komea nainen. Ja hoitopaikkaa, jos lähtee jonnekin reissuun, niin Ei sille oteta kyytiin. meidän kesäloman matkalle. Miten onko tytär tehnyt vielä mitään sen eteen? Se astuu ja se on sitoutuminen. Koira ja kissa viedään jonnekin. Minne? Hieno poika olla. Joo. Hänelle tulee lähipäivinä myös ehkä 2 pientä kiviä. Hän on pilvilaumanjohtaja näitä tyttövuodelle nostamassa ja näyttämässä. Yksi Joo. Ihan kohta saat takaisin pienen vauveliksi. Joo, saat kyllä. Noin. Hyvä. Sitä ihailee kaikki. Kaikki ihailee sinun vauvaa. Jännä, kun tuo on ihan musta. Isä on musta. Joo, me nähdään kohta se isä. Tullut isään. Joo. Tässä on sen kääpiövuori. Eikö vain? Joo. Sano tarkat. Ottaa teijät, Hyvät noin hampaat. Joo. Mitä? Häh? Haluatko puhelin? Oi, terve! Häh? Anna nampaa tulos. Terve! Joo. Vähän. Ihana.
Se on pitkä, se on jo surki. Man tomma pläimää niin. Isä, joka oli tuolla, se Mikkosen isä. Joo. Onko tämä ihan normivuohi? Afrikkalaisia kääpiövuohia. Joo. Muutama palanen, jos joku haluaa antaa. No. Sehän on ollut. Mutta alla tuota on täältä fiele. Tulee ätetään ruohoa. Se ei ollut, olikohan se 3 päivän ikäinen? Joo, nää tykkää. Sen takia teillä on tuolla laatikolla. Minä pesän. Varroin tätä. Joskus tehtiin pari vuotta sitten sellainen virhe, että ne mitä tuli, ne oli aika lailla on. Missä lopettiin, mitä lopetti? Missä missä se voi lopettaa? Tämä, onko painaa missä paikan? Saa punainen. Okei. Tulee ätetään ruohoa. Se ei ollut, olikohan se 3 päivän ikäinen? Joo, nää tykkää. Sen takia teillä on tuolla laatikolla. Minä pesän. Varroin tätä. Joskus tehtiin pari vuotta sitten sellainen virhe, että ne mitä tuli, ne oli aika lailla on. Missä lopettiin, mitä lopetti? Missä painaa? Missä? Pelottaa. Se vaan kaatui yhden kerran. Se on vähän lähellä. Pelottaa. Se vaan kaatui yhden kerran. Se on vähän lähellä.